nyt seipäjulle nähdetään koko maan. Kun johtaa johtaja, se kuuluu korppi. Hän ystävineen asustaa palatsista. Ja päivän pitkän touhuaan hiipuiselämä. Mut kerran pimeydessä yllen etsään hiilaiseen. Kiitti Alfred alkoi työn, muut vei tehtaaseen. Kun aamu vihdoin voitti, rekot häipyi pois. Ja näytti kuin ei vaha koskaan ollut ols. Hei hei korppi! Pelastan se kyläsi, kukas muu sen tekisi, ellei korppi. Hei hei korppi, Mr. Alfred aisoihin, niin päästään kotiin takaisin. Korppipuolue saa pullanukaan katsomaan, kuinka tässä käy. Voi eikö vaalikampanjani pelastusta näy. Kas korppi muita istuttaa tuo metsän paikoilleen, ja kotitalot rakennetaan kylän uudelleen. Hei hei korppi, pelasta sä kyläsi, kukas muu sen tekisi, ellei hierojuonittelija. Hei hei korppi, pistä nainen aisoihin, niin päästään kotiin takaisin, maanjohtaja. Tässä kynäsi, kukas nuu sen tekisi, ellei vähä. Hei hei perse, mistä Alfred aisoihin, niin päästään kotiin takaisin. Kaikki tämän maan kansalaiset elävät onnellisina. Kuka täällä haluaa tuhota maailman? Lahtina! Kukahan se on? Kello on jo paljon. Mitä sinulle kuuluu, korppi? Älä kaiva nenää samalla sodermella, kun kaivat leidennysnettäs! Ajaa!